Nyt lähdetään Etiopiaan Addis Abebaan Istanbulin kautta ja sieltä sitten Tansanian Kilimanjarolle. No niin. Nyt meidän ensimmäinen matkapäivä täältä. Ollaan menossa Kilimanjaro vuorelle päin. Kohta alkaa retki, 6 päivän vaellusretki sinne. Tänään mä katoin hotellin parvekkeelta ja siellä se jättiläisvuori näkyi. Se oli ihan mielettömän korkea ja iso ja ihan jättiläinen. Et en mä kyllä tajua, miten me sinne sitten vaan köpötellään. Tässä on meidän porukka. Sanokaa moi! Moi! Moikka! Hi! Hi! Eli tällä porukalla me mennään ja katsotaan miten meillä sit sujuu. Terve! Nyt me ollaan täällä sademetsässä. Ensimmäinen vaelluspäivä. Ihan lämmintä. Ja tänään semmonen 8 kilsan vaellus, eli ei kovin pitkä. Mutta aloitettiin tälleen tosi hitaasti kävelemällä, että pystytään sitten sopeutumaan tähän ilmastoon ja tähän korkeaseen ilmanalaan. Ei saada ylittää ohittaa meidän matkanjohtajaa, kun nyt se olisi meillä tarpeeksi hiljainen tää meidän vauhti. Sari, miltä tuntuu? Meillä on hyvä tsemppi, ainakin vielä tässä vaiheessa. Aika viileetä, että ihmettelen, että miten mä sit pärjään tuolla niinku ylätasoissa, mutta katsotaan sitten. Täällä on tämmösiä niinku taloja ja majapaikkoja, on tommosia pienempiä taloja ja meidän on tuolla tommonen isompi talo ja sitten ajaa tuolta. Ai. Toi on tosi sööttei noi tommoset niinku talot. Toki niissä ei ole mitään lämmitystä, mutta on ne nyt paremmat kuin olisi jossain teltassa. Ei kun tää olikin mandarahut eikä horompo. Ei helvetti. Kaikkea mä tää hölöttelen. Tuolla on toi. Hello. Thank you. Mihin mä saan istua? Me saadaan teetä ja popcorneja, upeeta. Tässä on vielä illallinen. Tää on tämmönen välipala toivottavasti. Huomenta, ensimmäinen aamu täällä ihanassa Afrikassa. Todella kaunista. Sari, sano moi. Moikka, hyvää huomenta. Oikein hyvä ja mukava nukkua. Seuraavaksi lähdetään tänään käpyttelemään tuonne Horombo-huttiin päin. Muistaakseni 12 kilometriä sinne. Eli tossa noin täyttää nyt mun päivän vedet. Eli tuo vesi on kiehautettu ja puhdistettu sillä tavalla. Ja me täytetään meidän noin 3 litran vedet tässä nyt päivää varten. Have a baby there. It's a family. Oh, yeah. Toi huippu, mikä näkyy tuolla taustalla, eli siellä on lunta vähän tuolla huipulla, niin sinne me sitten mennään, ehkä.
Täällä on jo tosi vilposta, mutta tosi hyvä kävellä. Ja kaikki menee vielä tähän mennessä hyvin. Ja aika upeat näkymät, vaikka aika pölystä kyllä on. Meininki muuttui helvetin pölyiseksi. Eli tää on nyt tää outfitti tänään. Sari vielä sinnittelee. Me ollaan nyt 2995 metrin korkeudella ja tuolla näkyy tajuttomat pilvet. Eli melkeinpä pilvien korkeudella tuossa. Täällä on tämmöistä savannimaista maisemaa ja tuolla se huippu edelleen siintää, jos noiden pilvien läpi vielä näkyy. Kiivettiin just yksi tommonen ihmevuori, niin aivan hiessä ja nyt vähän lounasta, niin jatketaan sit matkaa. Joo. Moi! Pelottava. Se luulee salettiin, että mun kädessä on jotain. Niin jo. Täällä Kilimanjaro kasvaa tämmönen. What was the name? Giant Senecio niminen kasvi. Ja tää ei kasva missään muualla kuin täällä. Se näyttää vähän tuommoiselta jättiananakselta. Hello, this is our guide. Hello, Finlandy. What was your name? Justin, my name is Justin. Yeah. Justin is really nice. Yeah. He's explaining us the flowers and the animals which live in Kilimanjaro. Yeah. Tuolta me käveltiin. Ja tuolta tulee noin toiset tyypit. Niin kyllä tää pikkuhiljaa menee, baby steps. Yeah. Then we made it. Tuolla on meidän nyt toi seuraava maijapaikka. Käveltiin 12 kilsaa tänään. Aika monta tuntia. Siellä se on. Ja tää näyttää tältä. Wow. Se on hienoa, kun sä jaksat hyppiä ja kuvata. Täällä on törkeän makeen näköistä. Ihan törkeän makeet. Jee, täällä ollaan. Jee. Super siistiä. Vai mitä, Sari? Jees, ihan makea olo. Voittajaolo. Tässä on meidän kämppä. Kunnon leirielämää. Tänään me ollaan vaan nelistee täällä huoneessa. Tää on vähän niinku mökki Suomessakin. Tämmönen puumökki. Mun aivan ihana tää makuupussi, Marmotin makuupussi, superlämmin. Nyt peseydytään täällä. Eli saatiin tommoset sangolliset kuumaa vettä ja vähän saippua ja sillä saadaan pahimmat noi pölyt pois.
Täällä heräillään. Kello on vähän ennen 7, puoli 7. 7 aikaa tuodaan meille noi teet tänne huoneeseen. Oi, tuolla on ihana lintu. Siellä se korppi taas on. Eli nyt me ollaan yövytty täällä yksi yö ja täällä on kyllä aika kylmää. Että mitä Sari sanoo tähän? I'm almost alive. Et täällä kyllä joutuu istumaan kaikki kamppeet päällä täällä meidän pikku maajapaikassa. Muutenhan tää on söpö, mutta katsotaan nyt kun mennään vielä ylemmäs, että miten kylmäksi se muuttuu. Me jäädään tänne vielä toiseksi yöksi tänne Horombo-hutille. Eli tänään tehdään vaan retki vähän ylemmäs. Mun mielestä se oli vaan 400 metriä ylemmäs, oliko se näin? 400 metriä ylemmäs, että me sopeudutaan tähän ilman alaan. Aina mä herään kyllä semmoiseen hedariin ja vähän tämmöisiä flunssanoireita tuli kylmyyden takia tässä, mutta muuten menee hyvin. Eipä tässä mitään hätää. Päivä tästä lähtee urkenemaan. Pikkuhiljaa. Opin eilisesti, että sokeria pannaan joka kerta. Sokeria pannaan ja paljon. Suklaapatukat. Aina tää päättyy suun. Meillä on täällä tämmönen aamiaispuuro. Ei oikein tiedetä mitä puuroa se on. Voi olla ruusunmarjapuuroa tai jotain muuta hyvää. Puuro. Tämä on ihan selvästi suklaapuuro, siis tämmöisessä afrikkalaisessa maissimausteessa. Tämä on kuulkaa sit sama, mitä oli siellä, mitä me syötiin sitä lättyä siellä edellisessä maassa. Ahaa. Eli paljon on veikkauksia, mutta varmaan ihan todella hyvää. Tämä on ruispuuroa, missä on jotain marjoja seassa. Mutta tuommoista ruskeata puuromaista En mä tiedä mikä tämä on, mutta ei ruokaa. Täällä on niin ihanaa. Mä rakastan tätä paikkaa ja täällä on maailman kauneinta. Ja onneksi me ollaan vielä täällä toinen yö. Nyt me lähdetään tekemään sitä päiväretkeä. Ja mä oon vaan tosi onnellinen. Yhdyn edelliseen julistajaan. Kyllä, loistofiilis, hyvin menee. Tästä tulee hyvä päivä. Tästä tulee niin mielettömän hyvä päivä. Mulla oli se aurinkorasva siitä. Täällä olemme 4000 metrissä. Niin kuin huomaat, niin vähän kieli takeltelee ja tätä rataa, mutta hyvin on mennyt. Siis miettikää, koko porukka on täällä hyvissä voimissa ja eteenpäin on menevä mieli. Nyt katsellaan tämmöisiä zebraroksia. Eli me ollaan 4000 ja täältä löytyy tämmöiset zebraroksit. Noi pilvet vyöryy tuolta kunnolla. Tuolla on edelleen se meidän huippu, mihin me yritetään. Tuolla on Kibohat, mihin me huomenna kävellään. Ja sieltä sitten lähdetään kävelemään huipulle. Jos pystytään tietenkin. Täällä menee tämmöisiä tunturipuroja, mistä noi ottaa vettä niin kuin meille ja keittää sit niitä. Tuolla on noita hattivattipuita. Täältä löytyy tämmöisiä pyöriä, millä luultavasti kuljetetaan sitten toivottomat tapaukset alas tuolta vuorelta. Eli katsotaan nyt, että joudutaanko me tulla näille alas vai ei. Että saadaan aamuisin ton verran. Vähän saa freesinnyttyä.
Mun yö meni todella huonosti. Mulla oli ihan tajuton migreeni. Mutta aina kun päivä valkenee, niin kyllä kyllä mä sain sen nyt kuriin, että nyt lähdetään sitten köpöttelemään tänään sinne Kibbo-hatille, mikä on 90 kilometrin päässä, ja sieltä sitten katsotaan, että miten se niinku huiputus tehdään seuraavana yönä. Tuolla on noita ihania korppeja. Ne vartioi aina meidän kylää täällä. Mut joo, epätoivon hetket tulee aina öisin, ei päivisin. Vai mitä, Sari? Kyllä, vähän särkylääkettä. Nyt oijotaan, selkäranka on ihan kuin kivillä hakattu. Joo, et onhan tää vähän tämmöstä hazardi-meininkiä. Mut aivan upeat näköalat. This area, after that we come the Moorland zone. This is Moorland zone, Yeah. and then Alpine zone. Zone Alpine is there. desert. Yeah, Alpine desert. Yes. Great. So then just continue up to the Kibbo Hut, and then from Kibbo Hut up to 5,300, we come on the Senong up to the Hur Peak. Okay, Yeah. great. Tää on vielä Moorland zone, ja tuolta kukkuloilta alkaa sitten Alpine zone. Tää on tämmöistä aika karun näköistä meininkiä. Tänään hirveä puuskutus. Nyt ollaan kävelty. Kyllähän toi vuori tosta lähenee. Mutta enpä tiedä, katsotaan sit huomenna yöllä. Tai tulevana yönä. Tässä alkaa niinku ihan olla poikki. Tuolta se näyttää taas. Koko ajan se on vaan lähempänä. Nyt me lähestytään Alpine Desert Zonea. En mä tiedä, mulla on ihan hirveä migreeni koko ajan päällä. Kyllä tää tästä varmaan pikkuhiljaa. Täällä me nyt ollaan. Mä oon aivan sittinä. We are here at the base camp. This is the base camp, the 4,700 and something. So you stay here for high altitude, and then later we'll go continue to Hur Peak. Se on vaan läähätä täällä pikku. Mä en tiedä mikä. Yeah, congratulations. You're welcome. Ainakin me tultiin tänne Kibbo-hatille. Okay. You made it. Hyvä ora! Hyvä ora! Jos me ei päästä tonne huipulle, niin ainakin me päästiin tänne. I said that if we cannot make there, at least we came here. Okay. Good job. Yeah. It was a difficult job. Yeah, it's very hard. Super. Tämmöstä nyt viimeisellä basecampilla on. Nyt pitää levätä, koska mä oon ainakin aivan poikki. Täällä on tosi vaikea hengittää. Tää on niinku läkähdyttävää. Pitää jollain tavalla pitää mieli korkealla kuitenkin. Jihuu! Tuolla aina ilmoittaudutaan. Sitten jengi vaan hengailee täällä nämä kantajat.
Sari! Rekisteröity tähän basecampiin. Ei vitsi, mitä menoa. Mä tuskin osaisin omaa nimeäni kirjoittaa, enkä mä tiedä minkä vanha mä oon. Jos mä olisin kaatunut, niin mä olisin potkinut maata ja itkenyt. Meillä oli kaikilla vaikeuksia kirjoittaa yhtään mitään. Jengi jotain riitelee tuolla vai onko toi vaan noiden jotain hölötystä? Hauskanpitoa. Täällä on kyllä kunnon meininki. Siellä saattaa olla siellä on muuten meidän kokki. Siellä on meidän kokki. Kivohat. Oh. Mua vähän itketti tossa kun me käveltiin tänne. Täällä on ihan pimeä hienoa. Törkeen hienoa. Mä oon tosi iloinen, että me päästiin tänne saakka Kibbohutille. Mitä tää nyt oli? En muista mitä oli metreinä, mutta tonne Kilimanjaron huipulle sinne on vielä noin kilometri korkeutta. Niin, tiukkaa tekee, mutta katsotaan, jos lähdetään yöllä kiipeämään sitä sitten. En pysty siihen vielä luvata, mutta katsotaan. Täällä on ihan mielettömän kaunista. Ihan mielettömän kaunista. Tää on ihan pimeetä, mutta mä haluan jotenkin mennä kyllä vallottaa tuota vuorta vielä yöllä. Vaikka silloin kun me kiivettiin tänne, niin mulla oli semmoinen olo, että mä oon ihan äärirajoillani. Mun hengitys oli tosi raskasta ja mulla oli törkeä migreeni, mikä vaan kesti ja kesti. Ja mä sain hengen ahdistuksia ja mä olin niin uupunut. Silti nyt kun mä tultiin tänne Kibbohatille, niin mulla on ihan stabiili olotila. Ja mä mietin, että jos tää nyt pysyy tämmöisenä eikä mitenkään huonone, niin kyllä mä lähden sinne yöllä kipittelee tuota törkeätä vuorta. Ja katsotaan, jos siellä tapahtuu jotain, niin sit voi aina lähteä alas. Meillä on yksi meidän ryhmäläinen jo oksennellut tossa, kun tultiin kaksi meidän ryhmäläistä on oksennellut tossa, kun tultiin tähän korkeuteen. Ja yksi joutui jo palaamaan takaisin. Mutta meillä on hyvä meininki ja hyvä fiilis, vai mitä Sari? Kyllä. Ylöstäkin tiukkaa. On pari kuppia kuumaa teetä. Hyvä kai. Joo, ja vähän näkkileipää, niin kyllä se tästä. Ja paljon suolaa. Moi, nyt ollaan lähtökuopissa. Kello on noin 12 ja täällä on kaikki lähdössä huiputtaa tuota vuorta Kilimanjaroa. Sinne on korkeutta vielä noin yli kilometri ja 6 tuntia noin pitäisi yöllä kävellä. Katsotaan, jos pystytään. Meillä on kaikilla vähän ollut huono olo. Meitä on meidän 8 hengen ryhmässä lähdössä nyt niin kuin 4.
että niinku huono olo on pukannut, mutta yritetään ja meillä on hyvä tsemppi. Jee! Moi! Me tultiin tänne Kilmans Pointtiin. 5685 metriä. Ja mä oon melkein pyörtynyt tuolla matkalla ja mä halusin vaan nukkua. Me niinku raahauduttiin tänne. Mutta täällä ollaan ja täällä on tosi mahtavaa. Tuolla on nuo jäätiköt. Jäätiköt näkyy siellä. Ja nää tyypit auttoi meitä. You helped us here. Oh, good job. Congratulations. Unbelievable. Otherwise we wouldn't be here at all. Me päästiin edes johonkin pisteeseen. Oli kyllä todella rankkaa. Vatsa on kuralla, mä menin slipat, mä söin kiven päälle. Mä melkein nukahdin tuonne kallion kielekkeelle. Todella vaarallinen toi koko reitti. Mä en tajua, miten mä pääsen täältä alas ollenkaan. Mut täällä ollaan. Joo. Ja jotenkin toi aurinko alkaa paistaa. Koko yön käveltiin tänne. Okay, 5 minutes to exit to Uhuru.
bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Kenya nchi nzuri, hakuna matata. Nchi ya maajabu, hakuna matata. Nchi ya kupendeza, hakuna matata. Kenya yetu, hakuna matata. Hakuna matata, hakuna matata. Yote mwakaribishwa, hakuna matata. Jambo wote, hakuna matata. Kenya wote, hakuna matata. Kila siku, hakuna matata. Hakuna matata, hakuna matata. Watu wote Kenya, hakuna matata. Hakuna matata, hakuna matata. Kenya yetu, hakuna matata. Kenya nchi nzuri, hakuna matata. Nchi ya maajabu, hakuna matata. Nchi ya kupendeza, hakuna matata. Hakuna matata, hakuna matata. Kenya yetu, hakuna matata. Watu wetu, hakuna matata. Tätä me tultiin yöllä pilkkopimeessä ylös. Ja nyt me mennään samaa reittiä takaisin. Tää on aivan sairas reitti. Sähän voi tippua ihan mihin vaan. Sit sä joudut taiteilee itses alas. Ihan tonne alas. Tää reitti oli meille ylös yöllä. Ja nyt päivän alas. En kyllä voi suositella ketään. Kama mwanga wa jua inawakawaka, inameremeta, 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 keki yetu inameremeta, inameremeta, keki yetu inawakawaka, inawakawaka. Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata. Kianza Mandara, hakuna matata. Tukaja na Orombo, hakuna matata. Na Kibo wakaenda, hakuna matata. Uhuru wakaenda, hakuna matata. Kilele cha Afrika, hakuna matata. Na kina meremeta, hakuna matata. Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata. Kilimanjaro, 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 mlima mrefu sana. Kilimanjaro, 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 mlima mrefu sana. Na mawenzi, na mawenzi, na mawenzi, na mawenzi, mlima mrefu sana. Na mawenzi, na mawenzi, na mawenzi, na mawenzi, mlima mrefu sana. Ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, mbona wanizunguka? Wanizunguka, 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 wataka kunila nyama. Palalampampa, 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 palalampampa. Joo, mahtavaa! Karibu sana. Jes, nyt ollaan menossa alaspäin. 20 kilsan lenkki tänään edessä.
mutta on pelkkää alamäkeä, niin nyt mennään niin nopea kuin pystytään. Wow, sorry. Ja vähän vetreytyy tää kroppa ja päästään eroon noista meidän yläilmojen sairauksista. Mulla oli tossa tajuton yskä, eli minikeuhkoödeema voisin veikata. Ja sitten muutenkin oli huono olo, niin aina kun lähtee alaspäin, niin kaikki kyllä paranee tosi nopeasti. Vai mitä? Täältä tullaan, hyvä fiilis, kakkua aamupalaksi. Kakkua aamupalaksi ja kaikkea energiapitoista, niin jaksaa tämän 20 kilsaa nyt vetää ihan täysin ja sitten ollaan jo alhaalla. Jes, nähdään, moi! Aha. Hei, me päästiin tänne porteille. Tänne me ollaan nyt menty ylös ja takas tällä porukalla. Sari pääs, Kylin pääs. Yksi vielä puuttuu meidän ryhmästä, Anu. Me päästiin kaikki sinne huipulle. Tuossa on vielä Justin, kuka auttoi meidät siinä. Ja nyt tänään me käveltiin 20 kilsaa ja ollaan nyt tästä lähtöruudussa. Yeah! We made it. We made it! Another one is unrained. Amba,